Mitä vittua? No vitun hyvin, vitun hyvin on tehty kyllä, vitun psykedeellä. Tässä sieniä vetää enää tätä. Vittu, mä vedän kohta sieniä naamariin perin. No mihin muualle? Kärsää se, mä aina silleen saa. Kohta räjähtää. Voi, tässä mulle tulee tuolle Legionille semmoseen biiseen, että alkaa varmasti kiehumaan. Sun is down, I'm freezing cold. That's how we already know. When it's here, my dog will probably do it for Louis Bell. That's just all he know, he don't know nothing else. I tried to show him. Missä kattoo tällaista räjähtytä ihmeessä? Yeah, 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 yeah. Räjähtytä. Gone on you with the pick and roll. Young and flame here in sicko mode. Ai se liikkuu tänne. Joo, se on jättänyt. Miettikää mitä vitun mainos. Vittu pysäyttää satana monta kymmentä miljoonaa pelaajaa. Eikä kukaan pysty pelaamaan. Pakko kattoo tässä. Jep, monta kertaa vielä. Niin. Onneksi mä kestäkö varsin? Ei jumalauta, mitä paskaa. Tämä on minusta tehty ihan vitun hyvin. Vaikka tämä musiikki on minustakin, että tämä on kyllä paskaa, mutta hyvin tehty. Way too formal, y'all know I don't follow suit. Y'all on Nike lenkkarissa. Onko se Konna kyllä oikeassa? Konna oikeassa, mikä oot oikeassa? Voi sanoa, että tää on hirvettä paskaa. Mutta tota niin, ihan hyvin tehty. Mut enpä ois koskaan uskonut, että Fortnite tulee rappikonsertti. Tää on vähän niinku etäkonsertti. Who put this together? I'm the glue. Someone said. Shorty face, Tommy out the blue. Someone said. Aika kova. Täytyy sanoa. Okay, I've been up for some days, I ain't got time to lay. Just to drown out all these thoughts, I try to kind of think. Oh yo. Got a thousand kids outside us trying to come alive. 99 to cash your wallet, had to relocate. Told the dolls I bring it back, it was a still a fate. Before no condos, baby girl, she played the tourist guide. Got the keys into my city, now she notarized. Got new money, got new problems, got new enemies. When you make it to the top, it's the amenities. Packing on Toyota like I'm in the league. And it ain't a mosh pit, it ain't no injuries. I got a on hyvin toteutettu, täytyy sanoa, ei mitään vaan. This right here is astronomical. Siinä vaiheessa, kun se menee sinne V:n alle, niin siitä mä ehtin sanoa, että se varmaan tulee fortti, että pystyy menee VR, koska se on tehty niin hyvin. Ainakin mulla meni niin smoothisti ne liikkeet siellä VR, että ehkä se tulee kohta. I get those goosebumps every time, I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah, 713, through the 281, yeah, I'm riding, why they on me, I'm flying,
sipping low key. I'm sipping low key in Onyx, line rider. When I'm pulling up right beside you, pop star Lil Mariah. When I text kick game wireless, throw a stack on the Bible. Never Snapchat or took. She fall through plenty, her and all her guineas. Yeah, we at the top floor right there on Duini. Yeah. Why, shut up. Oh no, I can't f with y'all. Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucing in the city, don't get misinformed. Yeah, they gon' pull up on you. Tässä, oho. Kattakaa, kun smoothista mä uin. Oho. Mä uin niin smoothista, varmaan tulee joskus tänne. On, on kyllä vittu nätti, hei. Jos niinkö käännät 180 astetta ympäri, niin menee niin vitun smooth. Niin menee jo, joo, joo, kyllä. Niinkö pää yli, vai suoraan taaksepäätä pää joo, yli, joo, niin joo. Smooth. Ihan mahtava jo. She's in love with who I am. Back in high school I used to bust it to the dance. Now I hit the FBO with duffels in my hands. I did half a 13 hours till I land. Had me out like a light, like a light. Like a light, like a light, like a light. Like a light, yeah, pass the dogs and kites. Yeah, he say keep that on lock. I say you know this, this tight. Yeah, it's absolute. Yeah, I'm back with boot. It's lit. La Ferrari, the Jamba Juice. I am speechless. Back on the road, they jumping off no parachute. Yeah, shorty in the back, she say she working on the glutes. Yeah, ain't by the book. Yeah, this how it look. Yeah, about to check. Yeah, just check the foot. She drink a lot of the as she from the street. We got control of the flows in her. We heard that your wave went dry. We flood in the drought. Heard that your hood outside. We added some routes. We having the goods outside. Move it in and out. You let in the scouts outside. We running the scouts. Ai vittu, tulee vanha ninni sen musiikin kyllä mieleen. Niin on. Tididididi, onko Megamane tai joku vasta? Tididididi. Ai vittu, mun päin.